Okei, nyt mä näytän isi sulle niitä. Tai mä näytän ne kaksi tramppatemppuja ja Elmokin näyttää kaksi jotain temppuja. Ne ei oo kyllä. Semmosen niinku mä pyörin ja teen perhosen. Se ei aina me jolloin tee. Ja sitten mä opin semmosen backkierteen, se käy me aina jalla. Okei, mä aloitan Elma. Okei. Ei hetki. Mä en osaa tehdä sitä tosta päin. Mä teen sen nyt tästä. Ei hetki, mä teen sen uudestaan. Ei mennä. Nero kuuluu ehkä sen haukun, koska sampoja mun mielestä tuli ehkä. No niin, onko sun tempo? Tadaa! Nyt mä teen mun backkierteen. Mä pääsen aina tästä jaloille. Mielekkö! Vara, nyt sampo tuli, mutta me tehdään nopeasti nää. Apua, tää on oikeasti pelottava. Oikeasti pelottaa. Joo, aivan sääntö muuta. Ei meinaa tehdä, että sampo tuli häiritsemään. No tosta oli nyt joku temppu, kun sampo tuli häiritsemään. Mä olin yhtäkään ikinä video. No niin, siis hyvin. Tää meni nyt vähän piralle, koska sampo tuli, mut tässä oli nyt ne mun kaksi juttatemppua.